गौरी प्रियाय शिवशम्भो हर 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 महादेवा गौरी प्रियाय शिवशम्भो हर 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 महादेवा नमः शिवाय शिवशम्भो शम्भो शम्भो महादेवा नमः शिवाय शिवशम्भो शम्भो शम्भो महादेवा ॐ नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय ॐ नमः शिवाय Niin rakas, niin rakas. Niin rakas Amrita. Voi hyvä ihme sentään. Niin siunattua ja kiitollista olla tässä. Kiitos sulle. No, kiitos. Ihan tuhannesti. Kiitos kutsusta istua alas yhdessä. Kiitos, että sain tulla. Oi että sentään. Oi, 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 niin ihana. Oi että ja mikä kaunotar. Voi hyvä ihme sentään. Kun kohtasin sen entiteetin ensimmäistä kertaa siunatusti johdatuksessa, että oli mahdollisuus kohdata, tulit ikään kuin syliin, niin kaksi sanaa pamahti tänne ja ne on edelleen elossa. Ja se on puhdas sydäminen. Se on se, mikä äärimmäisen puhdas sydäminen ja se on niin kiitollista, että tämä on niin, aivan niin kuin Nikolas silloin ensimmäisessä kohtaamisessa sanoi, että ihan kuin te olisitte ollut aina Markuksen kanssa tässä. Mm-hmm. Mutta se on, ja tässähän me ollaan, ei meillä ole mitään muuta vaihtoehtoa, vaikka kuinka haluaisi riuhtoa ja
soppii mielen trampoliinilla painaa menemään, niin ei ole mitään vaihtoehtoa. No hitto sentään. Jos sulle sopii, Joo. ensinnäkin mä nimeen sut, jos sopii, niin uudelleen. Joo. Ja sitten jos sopii, niin mä sanon jotakin, mitä täällä on se ymmärrys siitä, mitä ollaan viestitelty. Ja sitten jos on jotain tarpeen, sitä sieltä jotenkin, kun aina voi ymmärtää ehkä sydämelläkin jotain vähän niin kuin hasardisti, mutta mä niin kuin kiteytän tämän näin, että tällainen ihana, rakas Amrita entiteetti saapui ensimmäistä kertaa satsangiin, niin kuin tähän meidän satsangiin. Ja yhteys oli välittömästi selkeä ja tuntuu, että se niin kuin sydämen resonanssi oli siellä hyvin niin kuin otollisesti auki tälle pointtaukselle. Ihan kuin se olisi vaan odottanut sitä, että niin kuin jotenkin vaan muhinut, että koska. Ja mutta samassa satsangissa syntyi yhteys myös toiseen entiteettiin. Et ikään kuin tämmöinen niin kuin lainausmerkeissä manifestaation tason niin kuin syvä yhteys, sanottamaton yhteys. Ja samalla nämä kaksi linjaa alkoi niin kuin kulkemaan tässä. Eli tulo satsangiin, halu istua satsangissa, mikä se satsang on, eli kutsu totuuteen, istua syvällä itsessäni, herätä todella vapauteen, totuuteen, siihen kuka olen. Ja siinä samassa syntyi kutsu myös niin kuin rakkauteen tässä niin kuin kehojen kautta tapahtuvassa maailmassa, eikä tätä tarvitse edes jaotella näin. Ja tämä kaksi linjaa, niin kuin näet, mulla on kädet näin, näen näistä linjaa, sydämen linjaa, koska entiteetti, ketä aloit kohtaamaan, niin on syvässä satsangissa, on todellinen sadaka. Sadaka tarkoittaa todella omistautunut totuudelle, rakkaudelle. Ja eli sieltä alkoi hehkumaan tällainen puhtaan sadakan niin kuin valo ja rakkaus. Ja sitten tämä satsangin valo, mikä täältä niin sanottu sanghasta sekä eli tästä ryhmästä, joka satsangissa istuu, että sitten padrasta. Niin nämä kaksi hommaa alkoi loimuttamaan semmoiset kekäleet sinne sydämeen, tai sanotaan siihen sydämen, miten mä sanon, siihen esikarsinaan, missä palaa kaikki se, mikä ei ole totta. Ja se, miten tänne se ymmärrys on avautunut, niin on niin kuin tavallaan tutkimusmatka, kohdatako tämä, löytyykö sydänymmärrys kohdata tämä valtava puhuri ja palaminen tässä rakkaudessa, kuka olen, ja vaan olla ja antaa kaiken tapahtua ja ymmärtää, että mitä korkein armo puhaltaa nyt just läpi ja kutsuu kotiin. Hiukkaskiihdyttämö vaan tulee niin kuin nyt isosti kahdesta eri suunnasta, vai ratkaista, uida huomion kanssa sinne mielen kentälle ja ratkaista tämä lainausmerkeissä pelottava tilanne niin, että ainakin poistaa jompikumpi. Poistaa jompikumpi, miten mä sanon, turbopuhallus siitä. Ja tässä tapauksessa mä ymmärsin, että se mikä kuulostaa taas siltä, että siellä palaa valtava kutsu totuuteen, että ne ensimmäiset ratkaisut oli se, että koska tämä puhuri käy minä-persoonalle turhan hurjaksi, niin poistetaan tästä tämä inhimillinen aspekti
niin kuin kuitenkin pysytään tässä satsangin valossa. Onko mä tähän asti kartalla tässä kauniissa ja rohkeissa? Kyllä joo. Okei, onko muutoksia tästä niin kuin tapahtunut nyt vai onko tämä aika lailla se päivityksen kohta, missä mennään niin kuin siellä näyttämöllä? Joo, siellä näyttämöllä maanantaista lähtien ollaan otettu etäisyyttä ja tarkoitus on niin kuin ottaa review tässä ehkä tämän niin kuin satsangin jälkeen. Loistavaa, loistavaa. Haluatko sanoa tähän jotakin vai tuliko tässä niin kuin aika lailla tämä tilannekatsaus? Niin kuin... No siis noinhan se on. Siis noinhan se juuri on. Ja niin kuin siellä on ollut sellaisia hetkiä, että mä oon pystynyt sen näkemään. Mm-hmm. Ja et ehkä se mun kysymys, ja siis sehän on loppujen lopuksi, vaan mä voin tehdä sen ratkaisun, mutta se minkä kanssa mä niinku oon, että onko se vaan ihan vitsin liikaa niinku kestää. Kenelle? No ekopersonallehan se on. Niin, toppaa vähän, kun tuossa tuli jo monta sillä lailla. Ensinnäkin se, että tämä olisi sinun valinta, niin kuka se olisi se sinä, joka siinä sitä valintaa tekee? No sehän se on se ekopersona. Sama hemmo, jota kaikki aina nimeää, että semmoinen hemmo on, mutta nyt jos mä sanon sulle, että tuo se mulle tähän. Tuo se tähän mulle näytille, niin mä alan uskoa hiljalleen tähän ihan höppöön. Missä se on, Amriitta, se ekopersoona? Tai mikä se on? Se on siinä mielen näyttämöllä. Ja ja ehkä se on niinku, mihin mä hain jotenkin niinku, ohjausta ja jonkunlaista vastaustakin, että sitten kun se on siinä mielen näyttämöllä niin in your face. Niin, ja se on niin, mikä tämä sana on? Se on ottanut sen näyttämön täysin haltuun. Se on ottanut sen valkokankaan niin kuin täysin haltuun. Mm-hmm. Ja että siinä ei niin kuin saa sitä eroa siihen valkokankaaseen yhteen. Ja sitä on niin kuin täysin identifioituneena, samaistuneena siihen. Ja se on vaan niin kuin niin kuin, se elokuva on niin kuin vaan se totuus. Ja se on tosi kaoottinen. Niin miten siinä saa sen, niin kuin sen etäisyyden? Mutta rakas Amriitta, jos olisi niin mehän ei istuttaisi tässä. Niin. Tämä todella olisi näin, niin kuin sä kuvaat, että se on ottanut, sä käytit näin, että se on ottanut, mä ymmärrän, että se ekopersona on ottanut haltuun koko sen tietoisuuden näyttämön. Ja se pyörittää niin kuin sitä tavaraa tässä näin ja kaikki palaa ja perustukset vavahtelee ja varmaan olotilat tulee hulluksi ja tämä on kestämätöntä ja vaikka mitä, mutta se kysymys on aina, että kenelle. Ja kun se on sietämätön kysymys ja sitä ei halua kysyä, koska se, joka kärsii siitä näyttämöstä, on se sama egopersona, se, joka haluaisi ratkaista sen, että se loppuisi tämä, se on se sama egopersona, se, joka yrittää ratkaista siellä tällä näyttämöllä tekemällä jotain lainausmerkeissä mukaan autenttisia, omavoimaisia valintoja, se on se sama egopersona. Huomaan, mun mieli alkaa mennä aivan niin kuin dizzy. Se on hyvä, että se menee dizzy. Pysähdy siihen. Joku tässäkin havaitsee sen. Mm. Ja tämä on se kiinnostava. Kuka tai mikä havaitsee ja pystyy raportoimaan, että nyt tämä koko mieli menee ihan pyörryksiin tässä. Onko se pyörryksissä?
Mm. Se ei auta, kun katso, se ei ole tänne. Se aluksi tuntuu, että se menee tänne se kysymys, mutta se on tänne. Se ei auta, kun katsoo, että onko tässä kuitenkin ehkä jokin, mikä ei ole ollenkaan pyörryksissä tästä näyttämön liikkeestä. Mm. Koska jotain täytyy olla, kun joku raportoi, että nyt tämä mieli menee ihan pyörryksiin, ihan disi. Niin mikä tämä on, joka näkee, että mielikin menee ihan disi? Sen täytyy olla jotain laajempaa, joka näkee, että nyt se mieli menee ihan disi. Tuntuuko, että sä kuulet ja jokin ohjautuu siellä sisällä? Alkaako tulla yhtään välimatkaa? Kyllä vähän. Edelleen siinä on semmoinen, mutta hintsan tulee välimatkaa, niin siihen dizzinessiin tavallaan siihen ei ole niin paljon vastustusta. No niin, hyvä. No nyt sä kuvaat kirkkaasti sitä, mitä on, kun siirtyy mielestä huomio presenssiin. Siinä tulee tilaa olla sen näyttämön kanssa ilman, että siellä on se egopersona sähläämässä, joka itse pyörittää sitä rainaa. Sillä, että se vastustaa, ei halua, ei hyväksy sen läsnäoloa, kokee, että siinä palamisessa tai hirveässä röyhtäilyssä on jotain, minkä ei kuuluisi olla siinä, yrittää kontrolloida, alaspainaa, selvittää. Tämä on kaikki, niin kuin kuulet, nämä on aktiivisia verbejä. Tämä ei ole todistamista, tämä on katsomista, puuttumista. Tämä ei ole niin kuin se, tätä ei oikeuslaitoskaan hyväksyisi niin kuin todistajaksi, koska tämä sählää siellä itse koko ajan. Mutta nyt sä kuvasit, että pikkasen niin kuin, että tässä ei ole niin paljon vastustusta. Se on hyvä. Se kuvaa jo sitä, että tullaan niin kuin, sieltä se huomio alkaa tulla sieltä mielenkentältä takaisin sinne, mistä se on. Kerro vaan. Täytyy sanoa, että mulla on jotenkin tosi epätodellinen olo ja mä kuuntelen sua ja mä yritän niin jotenkin pinnistää, että mä niin kuin pysyn jotenkin tässä nyt niin kuin läsnä. Hyvä. Kuulen sua. Joo, loistavaa. Varmaan hyvä. Mä uskon, että se on hyvä asia. Kyllä. Ja se pinnistyskin on havaittavissa, eikö vaan? Joo. Niin. Se on täysin havaittavissa. Joku pinnistelee. Ja ok, joku pinnistelee näyttämällä, mutta ei näytä pinnistelevän tässä. Se on pelkkä mielen trikki. Se on oikeasti mielen trikki, mutta se on niin kuin vaan katsottava uudelleen ja uudelleen ja läpi. Ja silloin kun tämmöinen voimakas palaminen, niin sanotusti siunattu palaminen siinä ekopersona, siinä näyttämöllä on käynnistynyt, niin se on mitä potentiaalein kohta pysähtyy just näin. Sillä se, mikä palaa, niin kuin ymmärretään, se kaikki, mikä palaa tässä valossa, kuka olet, se ei ole fundamentaalisti totta. Ja satsang, niin kuin upeasti kirjoitit viestissä, satsangin valo on niin voimallinen ja se satsangin valo olet sinä itse yhtäältä kuin minä itse. Eli se todellinen, kuka me ollaan, puhdas tietoisuus, rakkaus. Että kun se evaproituu, kun se herää eloon, ikään kuin tiedostetusti eloon, minä olen tämä, niin sieltä tulee se egopersonan röyhlä katsottavaksi ennemmin tai myöhemmin. Ja tässä kiitollisesti heti.
heti. Eli jokin on kypsä, jokin on tosi kypsä ja valmis, joten älä pelkää sitä millään lailla sitä kestämätöntä tilaa, minkä siihen näyttämölle niin kuin kuvasit sen egopersonan koettavaksi. Tämä, mikä ikinä tämä onkaan, niin tämä armo tuo. Vaan käytä viisaasti tämä tilaisuus totuudelle, vapaudelle, rakkaudelle. Älä hukkaa tätä chanssia. Ja siksi ollaan myös tässä. Puhutko tästä chanssista, mikä tässä just nyt on, vai tästä Meillä ihmissuhteesta? ei ole mitään muuta chanssia kuin tämä, mitä on tässä. Ja se chanssi tuntuu vaan, että se on tässä näin nyt. Ja se on aina vaan nyt. Mm. Ja se on nyt myös tämän kohtaamisen jälkeen. Ja se on nyt. Se ei niin kuin katoa mihinkään. Se satsang on koko ajan käynnissä silloin, kun on oikeasti todellinen sadaka, jonka sydän palaa totuudelle, rakkaudelle. Niin kaikki hetket, varsinkin silloin, kun jotain alkaa palamaan, niin se on, miten se käytiin täällä retriitissäkin läpi muutamaan kertaan viime viikolla, että se egopersonan, se niin kuin ikään kuin joka valitsee sen aina sen lyhyemmän tikun, niin se valitsee sen pelon ja se alkaa strategioimaan. Niin mä tiedän, nämä osuu kaikki. Mä tiedän sen. Se alkaa selviytymään, se alkaa luomaan rajoja, se alkaa ratkomaan. Koska se palaminen, kun se egopersona, se keikkuu sillä laudalla pain and pleasure. Eli sanotaan nyt vaikka kipu, kärsimys ja nautinto. Ja sen tahtotila on, se lukee väärin. Niin kuin puhuttiin intuitiosta silloin, kun olit täällä, niin se intuitio ei ole todellista, vaan se ei ole totuudessa, vaan se ei halua kipua eikä kärsimystä, vaan se haluaa rauhaa, nautintoa, iloa, mutta se keinulauta, millä se pyörii, on se dualismin keinulauta, eli mielen keinulauta. Ja se nautinto on tässä tapauksessa se lyhin korsi. Yrittää saada mielenrauha sillä, että ratkoo, tekee jotain, ulkoistaa joitain entiteettejä siitä läheisyydestä, jotka sytyttää sen niin kuin liekin. Tai vaihtoehtoisesti satsangin. Ja mä uskallan puhua näin nyt, koska kysymyksessä on todellinen sadaka, kenen tämä yhteys on syntynyt. Ja mä puhun hetken, koska mä huomaan, että täältä tulee. Ja mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa myös sitä, että joskus voi käydä niin, että satsangissa syntyy myös tämmöinen rakkaudellinen suhde toiseen totuuden etsijään. Tai totuuden rakastajaan pikemminkin mä voisin sanoa tässä. Ja se peili on äärimmäisen kirkas silloin. Ja se mahdollistaa myös siinä instrumentissa sen nimenomaan sen egopersoonan palamisen ja kasvun tyhjäksi, eli paluun rakkauteen, todelliseen rakkauteen, mitä se on. Ja monta kertaa sitten, jos käy näin satumainen, lainausmerkeissä satumainen, armollinen tsägä, johdatus, ei se ole tsägä, vaan suora johdatus, että johdattuu sekä satsangiin, että johdattuu siinä hyvin yrityksettömään ja korkeavärähteisen
sadakan seuraan, jos näin voi sanoa, niin se ei vastaa, se ei kommunikoi, ei satsang eikä se sadaka siihen egopersonan, niin, siihen millään lailla. Ja se tuntuu siltä, sen pelon kautta se intuitio voi, vääristynyt intuitio lähtee rakentaa tarinoita, että tässä on nyt joku kolmas pyörä, tässä on jotain sitä tätä, koska se ekopersona ei tule nähdyksi, koska se ei ole totta. Ja se on se korkein rakkaus, mitä mä sydämessäni uskon, mä en edes voi sanoa uskon, vaan mä tiedän, mitä tässä tällä hetkellä on. Ja mikä puristaa sitä finniä siellä ulos. Ja se pelottaa, se kauhistuttaa, se ahdistaa, se tekee kaikkea tätä. Mutta se ahdistaa ja pelottaa ja puristaa vain ja ainoastaan sitä, mikä ei ole totta. Mm. Ja mä näen ton kaiken ja mä näen mun omat projisoinnit ja niin kuin, ne mielen tragediat, kuinka se etsii kaikki mahdollisimmat traumabond-teoriat ja kaikki mahdolliset niin kuin syyt, miksi olisi parempi niin kuin lähteä tästä pois. Ja mä niin kuin näen sen, ja mä näen sen, että se on niin kuin se, että se on just sille egolle. Helpotus. Niin. Mutta tämä myös sille egolle jatkoaikaa, mitä niin. ei tarjoa. Ja kysymys on ikään kuin kysymys on siitä, mikä se on, mitä sä haluat. Mikä se korkein kutsumus on? Onko se todella vapaus? Ja se ei tarvitse olla, mutta onko se vapaus, totuus, rakkaus? Jos se on, niin Jumala on lähettänyt sulle kyllä nyt niin täydellisen paketin, että se on jo, se on niin valtava siunaus, että ja se ei ole lähettänyt sitä sinulle, vaan se paketti on siinä. Se paketti on siinä, pakettilainausmerkeissä, joulupaketti on tässä, mitä tähän on tullut. Tämä satsangin valo, kirkkaus, joka suoraan pointtaa siihen, kuka sä olet, pyyhkien kaiken sen rojun, mikä ei ole totta, mitä ei tarvi, mitä on jollain systeemillä kokenut tarpeelliseksi kantaa tähän asti. Sä et tarvii mitään siitä rojusta. Mä voin luvata sen, että mitään. Ja se on hurja, kun se on tässä tarjottimella se täydellinen vapaus ja rakkaus. Ja kun se niin kuin tulee se hiiligrilli näennäisestä kahdesta suunnasta ja sieltä sun sydämestä, se on niin kuin Bermudan kolmio täältä. Padra pumppaa ja sieltä totuuden sadaka pumppaa ja sieltä Amriitta totuuden sadaka pumppaa, niin se on vaan tosi surkea tulkita se pelon kautta, kun se korkein on se, että laittaa kädet yhteen. Ja kiittää, niin kuin täällä puhui retriitissä, että jos joku roihauttaa, on se sitten kateuden, loukkaantumisen, kuolemanpelon, mä en kestä tätä, tämä on liikaa, minkä tahansa, niin kiitä. Koska se on suoraa puhetta Jumalassa, se on suora kutsu totuuteen, rakkauteen. Alkuvuodesta mä menin kasvilääkkeet on iso osa mun elämää. Se on itse asiassa mun työ. Mikä? Noi kasvilääkkeet. Joo. Ja mä olin menossa yhdelle semmoiselle isolle
taas oppikouluprosessille ja se tuli tosi sydämestä ja mä itkin, kun mä sanoin sen mun intention, mikä oli se mun viimeinen kuukausi. Mä olin tammikuussa siellä ennen kuin mä menin sinne ja se oli, että ota multa pois, mikä ei ole totta. Ja siitä on alkanut prosessia niin kuin tälle vuodelle ja toki se on ollut siellä jo ennen, mutta niin kuin, tätä mä oon pyytänyt. Ja se, mitä mä haluan sanoa tähän, että kun se puhdas sydän kutsuu Jumalaa, niin se on ihan vuoren varma, että se tulee puhutelluksi. Mutta kun siinä kulkee rinnalla vielä osittain se harhainen ekopersonan muoto, niin se niin kuin kirjoittaa sitten seuraavan kirjeen sille Jumalalle. Joo, mutta en mä tällaista tilannut. Kun mä tilasin sellaisen miellyttävän paketin, missä lukee päällä happy socks, sellaiset onnelliset sukat ja pehmeä. Ja se niin kuin, ikään kuin, miten mä sanon, se on hyvä nähdä tässä, mikä on se lyhyempi tikku ja mikä on se todellinen, niin aina valita se todellinen roihu, kun se syttyy. Aina ja kiittää perään ja sanoo polta kaikki. Polta kaikki, mikä ei ole totta. Aivan kaikki. Aivan kaikki. Mä en tee sillä mitään. Se on vaan este, harha, uni tälle todelliselle rakkaudelle, kuka olet. Ja sen lisäksi mä haluan sanoa tähän, että se kuka sinä olet, se ei ole prosessi. Se on kaikkea muuta kuin prosessi. Se on täydellinen ja siunattu vapaus tässä ja nyt. Se ei voi koskaan kehittyä, se ei ole syntynyt, se ei ole kuollut. Kaikki prosessit käydään täällä tietoisuuden näyttämöllä. Ei ole mitään prosessoitavaa. Se on juuri niin. Tässä kuka olen, ei ole mitään miksi tulla tai olla tulematta. Se on niin täydellisen, sekin on liikaa sanonut, kun se kuulostaa, että siinä olisi muoto, täydellisen tyydyttynyt itsessään. Ja tämä on ainut mahdollisuus ikään kuin kirkkaasti nähdä ja todentaa, niin kuin kuuluu hyvin tänne, että siellä on käynnissä tämä ikään kuin niin satsan käynnissä ihan täysin. Siunatusti. Ja sitten mä haluan sanoa, jos olisi kuka tahansa lainausmerkeissä muu kysymyksessä kuin tämä kyseinen entiteetti, niin mä esittäisin kysymyksen, että mitä sä todella haluat. Että selvitä ensin se ja linjaudu siihen. Mutta koska kysymyksessä on totuuden todella rakastaja, absoluuttisesti näin, niin se kysymys ei ole olennainen tässä. Monta kertaa siinä just kun se sydän on niin kuin, että nyt tämä katsotaan, nyt tämä katsotaan loppuun asti, niin tadaa, prinssi,
kopodi, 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 ratsastaa just siihen porteille. Mutta tässä tämä kyseinen totuuden rakastaja, niin mm. Mm. Hän ei kutsu sua niin kuin, hän ei revi sua manifestaatioon niin kuin näin, vaan No sehän siinä onkin hämmentävää, että kun musta tuntuu, että aluksi hän niin kuin tuli tosi paljon mua kohti, ja nyt hän on vaan silleen tasolla, ei mitään. Jatketaan, jos jatketaan. Ei jatketa, jos ei jatketa. Niin se on sille tosi hämmentävää. Mutta se merkitsee mulle tosi paljon kuulla niin kuin sun sanoja, koska kun on siinä myllerryksessä ja suuren osan ajasta ei vaan niin kuin, ei tiedä, mikä on totta. Ja sitten kun on se pelko ja halu juosta karkuun ja tyynemmille vesille niin sanotusti, niin arhaisesti tyynemmille vesille. Niin. Ja niin se merkitsee paljon kuulla sun sanoja. Koska tämä on kumminkin on eri ja suhun mulla on luottamus. Niin. Se kun sä puhut näin, että suhun mulla on luottamus, niin sä puhut, Amriitta, itsellesi. Ja se luottamus on se ainut todellisuus, missä ei ole päätöksentekoa, ei ole mitään strategiaa. Se on tietoisuus, lepää tietoisuudessa itsessään ilman kahta. Ja silloin kun se myrsky siinä roihuaa ja siihen syntyy tällaiset niin kuin, siihen kentälle nousee tällaiset myös fenomenaaliset ehkä kaipaukset ja toiveet, mitä sillä ego-persoonalla joskus. Parisuhde on yksi niistä, rakkaus, se on niitä keskeisimpiä, mitkä nousee. Mutta kun sä lepäät tässä, sä näet, että se on niin pientä, mitä tässä on nyt tarjolla. Se on niin pientä siihen, mitä tässä on tarjolla. Ja se niin kuin ikään kuin, siihen ei tarvitse laittaa fokusta nada. Luota tähän. Kun sä lepäät tässä, kohtaat tästä käsin, niin se on niin pientä. Se on ikään kuin näennäisen kehollisen elämän joku pieni bonusraita. Mutta se, mikä transformaatio tässä on tapahtumassa koko ajan, se ego-persoonan, kaikki se, niin kuin avasitkin jo sitä varhaista jotain traumaa ja näin poispäin, mikä on liittynyt tämän tyyppiseen kohtaan, kun kohtaa jonkun, joka möyräyttää sydäntä liikkeelle, niin sen on tarkoitus vaan. Kaikki nämä, ne on sitä niin kuin näennäistä piilotettua sinne alitajuntaan. Ja se on vaan ensiröyhtäys, jos sopii. Joo. Ne kuuluu tulla ne kuplat niin kuin näkyväksi, kun ne ikään kuin ne pitää sitä huomiota siinä muodossa,
Mutta jos ei ne pääse koskaan tuolla voimalla niin kuin tulemaan ja ne itkut ja pettymykset ja kivut tulemaan, että ne pitää huutaa ulos, mutta niitä ei voi myöskään huutaa, ne ei ole niin kuin, se ei ole mahdollista se röyhtäys ennen kuin se lepo on todella tässä, koska sinä olet itse se valo, missä se transformaatio tapahtuu. Sä oot itse se rakkaus ja se syli, missä se tapahtuu, mutta se ei tapahdu, tämä transformaatio enää sille egopersoonalle, vaan tämä on kasvu tyhjäksi, kasvu rakkauteen ja jos sallit, kasvu aikuiseksi myös samalla. Ja tämä rakkaus on jotain muuta kuin joku, tämä on, tämä on niin fundamentaalista, mistä puhutaan, niin järkähtämätöntä, niin kaiken lävistävää, minkä tässä kuvaat just, että tämä vastinkappale totuuden sadaka todentaa sen sillä, että siinä on täysi rauha, vaan tyhjäksi parhaimmillaan yhdessä. Parhaimmillaan yhdessä. Ja se ei voi tapahtua muuta kuin, että ne egopersoonan halut, toiveet, pelot yksin jäämisestä, jätetyksi tulemisesta, parisuhteiden himot, perhe, mitä kaikkea. Nämä pienet asiat, että ne palaa siinä. Ne palaa siinä edessä, kun ne on tosi, tosi pikkasia. Arvioita tähän attachment niin kuin fyysiseen olemukseen, fyysiseen kehoon, koska totta kai yhtäkkiä tuntee olevansakin vähän vanhempi kuin mitä oli ajatellut ja kaikki tällainen. Ja siinäpä tullaankin siihen, koska se kuka olet, tämä kuka olen, ei ole koskaan syntynyt, ei tule koskaan kuolemaan. Ja tämä sadaka, kenet olet kohdannut, elää sitä totuutta. Elää sitä ajattomuutta, sitä ikuisuutta. Ja se vaan puristaa sieltä noi typeryydet lainausmerkeissä ulos, kun noihan niin kuin, mitä ihmettä. Ei ne ole mitään tässä rakkaudessa. Ei ne ole mitään. Ei niitä edes ole tässä. Ei niitä edes ole tässä. Joten salli kaikki se, myös se epävarmuus ja se nöyhtä, mitä siihen tulee. Ja jos se kutsu on tähän totuuteen, niin mitä parahin, ne palaa tässä pois. Ja jäljellä jää se, kuka todella olet. Ja siinä ei ole pelkoa, ei epäilystä, ei vastustusta. Siinä on korkeintaan rukous ja se korkein rukous on levätä tässä todellisuudessa. Ei siinä, mitä siihen ilmenee, säpät. Koko ajan kutsuhuuto. No et sä varmaan, tää on nyt vaan tämmönen, tää on ihan hullutta. Ei mitä tässä nyt, mitä nyt ja diidadadada. Tää tulee vaikuttaa satsangiin ja ei tää häiritsee nyt niin paljon mun lääkkeiden myyntiä, mä en pysty keskittymään näihin ja niin edelleen ja niin edelleen. Bisnekset ei luista. Nyt menee ihan huomioon, nyt en ole linjautunut. Kuka puhuu? No mieli. Kuka minä olen? Kenelle nämä ajatukset nousee? Puhutteleeko ne oikeasti puhdasta tietoisuutta? Vai egopersoonaa, joka niin kuin sä kuvasit, on tässä näyttämöllä myöskin nähtävissä? Mä katsoin yhden sun satsangin tuossa alkuviikosta ja siinä oli tosi hyvä se kysymys, se oli jotenkin silleen, että
että se mieli haluaa vaan semmoisen seesteisen rauhan ja näin, mutta että, niinku, että se niinku, ei oikeasti halua herätä tai niinku mennä pois. Niin se resonoi mulle tosi paljon. Ja se on totta. Se on totta. Se on totta. Ja on hyvä kirkastaa oikeasti siellä sydämessä, että mikä se oikea todellinen kutsumus. Se on tänne ihan selvää, niin kuin mä sanoin, että se oli puhdas sydäminen. Jos se olisi intiaaninimi, niin se olisi puhdas sydäminen. Se on niin kirkas, että se on niin, tää on niin kuin pientä. Että sitten vaan niin kuin, koska se haastaa myös tommonen, kun sä sanoit, että yhtäkkiä tulee johdatettuna satsangiin ja siinä onkin johdatettuna sitten myös niin kuin rinnalle sit sellainen kulkija, rakkaus. Ja sehän on niin oiva heläyttäjä todellakin kaiken sen fenomenaalisen tauhkan ja kaikki ne desiret, mitkä siellä on halut, kaikki se tuo nähtäväksi. Sen yhden ainoan esiajatuksen kautta identifioidun minä olen tämä keho. Minun tarina ja yhtäkkiä siinä on se koko maailma. Eli jotenkin mä oon vaan niin täysi siunaus sille, että jokin siellä kuulee ja valitsee korkeimman joka hetki. Pelko on niin kuin voi. Se on sitä lisäaikaa, niin kuin sä sanoit, että mieli etsii jonkinlaista näennäistä rauhaa, mutta kun se ei pysty löytämään sitä, kun mieli liikkuu ajassa ja liikkeessä muutoksessa. Se todellinen rauha on vain ja ainoastaan mielen, se on niin paljon ennen mieltä. Ja sinä olet se. Tässä sun ei tarvitse pelätä mitään. On kaikki ihmissuhteet, ihmiskehot, näennäiset, nämä tulee ja menee. Ei tässä kehollisessa muodossa ei ole mikään ikuista. Sitten kun voimakkaasti rakastuu tai tulee joku ihastuu tai whatever, niin yhtäkkiä se heläyttää sen kaiken, että mitä jos tämä ei olekaan. Ja se heläyttää täysin sen ekopersonan kaikki pahimmat pelot siihen eteen. Mutta se ei ole rakkautta. Se todellinen rakkaus on beyond that. Se on hyvä, että ne tulee. Se on siunattua, että ne tulee. Kaikki vaan kutsuu, että tuo kaikki vaan nähtäväksi tähän valoon, tähän rakkauteen, kuka mä oon. Tuo kaikki ja niin kuin katso sitä, että kuka on ennen kuin mitään nousee, sen aikana kun se puhuri käy ja sen jälkeen. Kuka on? Mitä todella on? Ja sitä on todellinen, niin kuin sanoin, että totuus ei ole halpa. Se ei ole halpa. Siinä on, mitä ikinä nousee, se on niin kuin destined, se on niin kuin vähjäämätöntä, että se myös katoaa pois. Mutta se ainut todellinen paikaton paikka on levätä tässä, kuka olen. Ja tähän voi ilmentyä ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan. Tietoisuudelle ei ole mikään vierasta, tuomittavaa,
ahdistavaa, koska se ei ole muoto tai erityisen nautinnollista tai toivottavaa. Se on. Ja älä usko yhteenkään sanoa, mitä mä sanon, vaan katso ja todenna itse. Ja satsangissa ja sunnuntaina uudelleen ja uudelleen kuljettumalla, niin kuin hyväksymällä, sallimalla, avoimena sen suuntauksen ja ohjauksen tulla, niin se on vaan niin kuin naks ja se on ilmiselvää. Tässähän tämä liike, tässä ei ole mitään. Ja malttia, niin kuin malttia. Mitä suurempi puhuri, niin sen sitkeämpää sadakaa se kutsuu esiin. Että sen puhurinkin keskellä istuu alas. Olla hiljaa. Älä ajattele, äläkä yritä olla ajattelematta. Ja hyväksyä se, miten se haastaa ja kirkuusi edessä. Eihän se voi olla, sun on pakko selvittää tämä, sun on niinku tultava. Tämä on niinku kirkkaimmillaan se, miten se tulee näkyviin, mikä se mielen hallinta on niin sanotusti siitä muodosta ollut. Se on vaan lunastettava, se vapaus, joka hetki uudelleen ja uudelleen. Valittava rakkaus pelon sijaan. Ja sulla on ultimaattisen upea, johdatuksellinen kohta. Elää tämä totuus, tämä rakkaus todeksi, mitä sä oot tullut tänne elämään. Mulla on sellainen olo, että mulla on energiaa ihan hirveästi täällä jossain mun päässä tai kolmannessa silmässä vaan vaan silleen. Ja kuka tämä on, kuka puhuu nyt? No se on. Anteeksi. Ai. Sun huomioita vaikka minne ja sinne ja tänne. No siis se muoto. Mutta mitäs jos ihan 1 minuutti, jos et kuljettaisi sitä huomiota yhteenkään ilmenevää. Tämä on kutsu just nyt. Vaan antaisit sen levätä tietoisuudessa itsessään. Oikein hyvä. Kiinnittämättä huomioon mihinkään liikkeeseen. On se kehollinen aistimus, kokemus, ajatus, idea, uusi kysymys. Niin ne saa olla ja mennä. Mutta fokus ei kiinnity mihinkään ilmenevään, vaan lepää tietoisuudessa itsessään. Ilman yhtäkään kuvaa, tunnetta, edes aistimusta. Ihan vaan hetkeksi. Aivan tyhjä.
aivan tyhjä. Ja ei haittaa, jos sieltä joku kurkkaa ja yrittää tulla kutsumaan, mutta aivan tyhjä. Ja jos siellä on joku, joka pyrkii tyhjentymään, niin siitäkin aivan tyhjäksi. Ei ole mitään erityistä, mihin huomio täytyisi laittaa. Eli huomio lepää alkulähteessä. Ja katse on kääntynyt liikkeen seuraamisen sijaan 180 astetta sisäänpäin tietoisuuteen itseensä. Täydellinen lepo. Ilman mitään liikettä. Ilman pienintäkään tarvetta huomioida yhtäkään ajatusta. Ajatuksia voi ilmentyä, tulla ja mennä, mutta älä vie huomiota mihinkään tästä, vaan anna huomion levätä alkulähteessä tietoisuudessa itsessään ilman kahta.
Täydellinen rauha ja lepo. Ei pienintäkään pyrkimystä tai yrittämistä. Niistäkin aivan tyhjä. Ei odottamista. Puhdas olemassaolo. Ilman mitään liikettä. Tai jos haluat ja sydän kuulee, täydellisen pysähtynyt, täydellisen hereillä. Täydellisen pysähtynyt. Täydellisen hereillä.
Mitään ei tapahdu, vaikka sanon seuraavat sanat. Meidän kohtaaminen alkaa tulla täydeksi tällä kertaa. Huom, mitään ei tapahdu, vaikka sanon nämä sanat. Sinussa ei tapahdu mitään, vaikka sanon nämä sanat. Täältä sydämestä kaikki siunaus. Kaikki siunaus. Aivan kaikki siunaus. Aivan kaikki siunaus. Kaikki. Tapahtukoon sinun tahtosi, ei minun. Aamen. Om Namah Shivaya. Om. Täydellisen pysähtynyt. Täydellisen pysähtynyt. Täydellisen hereillä.